Mitäs meillä tänään on luvassa? Hyvää ruokaa ja paskaa seura. Yes. Elikkä tuossa kohta valmistuu Alfredo-kastike. Ja tässä valmistuu majoneesia. Näyttää hyvältä. Ja koska lähikaupasta ei saa parmesaani, niin meillä on tässä tällä kertaa kyllä tässä mozzarella juusto. Mutta sama Alfredo mies se on keksinyt molemmat juustot. Kaikki käy. Mitäs muuta meillä tänään tehdään jotain muutakin? Joku soosi se oli. Niin, pekkooni hernesoosi. Yes. Ja vihreätä salaattia. Kyllä. Ja kuten kaikki tiedätte, niin Alfredo-kastike kielisen tulleen voeta ja kerran. Mikähän mä sekoin? No vittu, pannaan sen. Otetaan tätä vähän. Tuossa on nyt voit ja kermat on lämmitelty ja suoteltu ja sekoiteltu ja sitten pannaan tänne tämä juusto. No niin, eli nyt sen pitäisi sinne sulla. No. Se herra Alfredo on viisas mies. Katsotaan, miten tämä mozzarella toimii parmesaanin korvikkeena. Ja täällä meillä näyttää olevan majoneesia jo pikkuhiljaa valmistumassa. Minä pilikon täällä pekonit sitten seuraavaksi. Halattia. Peikkonia. Herneitä. No niin, majoneesalaatti alkaa olla valmista täällä. Ja ilmeisesti tirtistä päätellä täällä tapahtuu jotain pekonin paistamista. Vai mitä? Juu, pekoni on pilikottu komiasti, vetosi. Ja kohta tähän tulee tuo meidän Alfredo-kastike. Ja sitten lisätään vähän herneitä sinne. Tulee ihan helvetin hyvä ruoka. Yes. Yes, pekoni näyttää rapealta. Vasta pikkuhiljaa kiehuverha Alfredo ilmeisesti sotketaan tähän nyt. Ai saada. Laitoit sitten kaikki. Laitoin kaikki. Kato. Tänne jäävä kato. Mun hirvittävä könttä kyllä pohjalla. Tämä hyvä vai kuulee. Sinne vaan. Siinä on meidän juuset näköjään pohjalla. Ja tämä tästä. Siirrähän sitä. No niin, tuolta näyttää. Sitten herneet, mistä herneet on? Herneet on tuolla nurkassa. Se luetaan tää ensin. Ronskassa. Näin. Sitten otellaan. Pasta on valmis. Pasta on valmis. Ja soosi on valmiin näköinen. Kattaus on kaunis ja valmis. Yes. Mitä tämä tästä? Hiokset vielä muuttuu. Pasta. Salaatti sällä. Ja soosi. Bon appétit!
No niin, tämän kertaa niin Kekeen keittiössä alkaa pikkuhiljaa lähennellä syömätouhuja. Ja reseptithän löytyy totta kai meidän kotisivuilta. Kyllä, www.keketin.fi. Yes.